love gave to me, a partridge in a pear tree. Heippa ja tervetuloa Kauneustupen joulukalenteriin. Mun nimi on Makeup Pirita ja tänään koristellaan vähän piparkakkuja. Ja mulla on nyt kovin urakka jo takana, eli mulla on tässä valmiit nämä keksit. Ja ihan tosiaan piperkakkutaikinasta tehty. Ja mä laitan klippejä tähän välille aina, että kuinka mä oon näitä tehnyt samalla kun mä yritän selittää. Eli mä otin ihan muutamia meikkejä, mistä mä tykkään. Niin ihan siis huulipunaa, kynsilakkaa, mitä vaan haluaa tehdä. Ja sitten noiden meikkien, niin kun katsoin niistä mallia, piirsin paperille ihan kaavat. Eli niistä tuli sitten tämän näköisiä. Tässä on huulipunaa, kynsilakkaa. Ja mä laitan tähän vähän siitä prosessista nyt kuvaa. Sitten tosiaan ne kaavat aseteltiin vaan tuohon taikinan päälle ja ohuella terävällä veitsellä piirsin ne siitä sitten irti. Uunipellille ja uuniin ja paistettiin. Mulla oli tuo, mä vein sen ilmeisesti pois, mutta ihan tavallinen piparkakkutaikina. Siellä takana on ohje, että kauanko niitä pitää paistaa ja näitä piti paistaa 5-7 minuuttia, niin mä paistan 6 minuuttia. Ja tässä on nyt sitten lopulliset tuotteet. Ja näitä pitäisi nyt sitten alkaa koristelemaan. Mulla on mustaa marsipaania, koska mä en löytänyt näihin väreihin mustaa ja mä tarvin kuitenkin, näissä meikeissä on osittain mustaakin väriä, niin ihan marsipaania ja siitä kaulittiin tällaisen ohuen levyn. Niin tästä ajattelin ainakin oikeastaan huulipuniin ja kynsilakkoihin tulee kaikkiin vähän mustaa. Ja mä yritin kaulia tämän mahdollisimman ohueksi, koska tää on ihan tosi makeaa, niin ettei sitä tulisi hirveän paljon, että saisi vaan sen mustan värin siitä hyödynnettyä. Ja aletaan sitten koristelemaan. Ja mä näytän vielä, mitä mä oon tätä varten ostanut. Ja osa mulla oli toki jo ennestäänkin. Eli ihan S-marketista, tavallisista marketeista löytyy tällaisia. Mä löysin näitä 3 väriä tällaista. Koristelu, sokerikuorute. Ja sitten löysin vielä tällaiset pikkuset, tässä oli sininen ja punainen saatavilla, niin tää oli koristelukeeli. Mä en tiedä, onko tää sellaista läpinäkyvää, mä en oo ikinä tätä käyttänyt, mutta koitetaan. Sitten mulla oli ennestään elintarvikevärejä, näitäkin saa ihan marketeista, mulla on sinistä ja vihreä. Ja sitten tällaisen ihan uuden löysin myöskin tuolta S-marketista ihan. Tää ei ole sponsoroitu, ihan omilla rahoilla ostin kaikki. Ja sittenhän sieltä löytyy vaikka ja mitä. Mä en tiedä, voiko näitä oikein meikkikoristeluissa käyttää, mutta ehkä. Ja ainakin tällaisen hopeahelmen mä ajattelisin, että se olisi kiva jossain. Vaikka kynsilakkapullon koristeina. Ja täällä on vielä vähän jotakin vanhojakin. Ja sittenhän aina tomusokerista voi laittaa, että laittaa tomusokeria ja tilkan vettä. Ja sitten sekoittaa siitä sellaisen sopivan näköisen ja värisen tahnan, niin tää on tosi edullinen kuorute sitten, että tää maksaa ehkä euron tai vähän toista euroa, että tosi edullinen, niin kun edullisesti saa tällä koristeltua. Ja tätähän voi sitten värjätä ainakin näillä elintarvikeväreillä. Tai sitten jos sulla on vaikka Fun Light tai jotain muuta näitä mehutiivisteitä, niin
siitä saa tähän sitten kivan värin ja maun samalla, jos haluaa vähän eri väristä. Ja mä aloitan nyt ekana tekemällä vaikka nämä mustat osat. Eli me tarvitaan tänne kynsilakkaan. Sitten huulipunaan tulee tää alaosa mustalla. Ja sitten meillä on vielä tää meidän Chanelin puuterirasia, joka tulee kokonaan siis musta kansi. Niin mä yritän tätä vielä kaulita vähän ohuimmaksi, ettei siitä tule ihan liian ällömakea. Ja mä sekoitin vähän tuota tomusokeria ja vettä tänne, niin voidaan tällä sitten liimata nämä mustat osat kiinni, että ne pysyy näissä pipareissa sitten kiinni. Eli tänne väliin vaan laitetaan vähän sen tätä. Noi, antaa ne nyt jähmettyä ja tehdään sillä välillä jotain muuta. Mä koitan nyt tehdä vaikka vähän tällaisen niin kuin luomiväripaletin. Ja mä otan tän 4-muotoisen ja mä teen nyt valkoisella nämä reunat, vaikka tuossa onkin mustalla, mutta koska mulla ei oo mustaa, niin ihan täältä yritän reunoja pitkin mennä. Noi, ja sitten vielä nämä. Jaottelen nämä eri väreille tästä eri osiot. Noin. Ja antaa sen jähmettyä, niin päästään värittämään sitten noita luomivärejä. Ja mä teen sillä aikaa vaikka sitten tällaisen kynsilakkapullon. Mä rajaan sen taas tällä meidän rajausvärillä. Huulipunan mä rajaan tämän keskiosan. Mä haluaisin tähän jotakin vähän niin kuin metallista sävyä. Ja tämän huulipunan rajaan sitten tietysti pinkillä. No niin, mulla on tässä nyt 2 lasissa sitä tomusokeria ja vettä. Ja mä ajattelin, että mä teen vähän tätä. Laitan vähän tätä elintarvikeväriä, niin tehdään vähän sinistä ja vihreitä. Ja näillä voi sitten tosiaan täyttää noita isompia alueita. Esimerkiksi täällä mä rajasin tämän tuolla vihreällä tämän mekon. Ja mä ajattelin nyt, tää ei ole ihan vielä jähmettynyt, mutta ajattelin kokeilla tuota, että mä täytän sen tuolla vihreällä. Noin, siinä meillä on nyt vihreä joululeninki. Ja siihen voi laittaa sitten, jos on jotain sopivia koristeita. Mä otan täältä vaikka noita tähtiä siihen. Geeli. Täällä oli justiin 4 kappaletta, niin voitaisiin näillä täyttää tuo luomiväripaletti. Noin, siinä on meidän kimaltava luomiväripaletti valmiina. Ja sitten meillä olisi täällä tää Chaneli vielä. Ja tässä oli siis se alkuperäinen. Mä yritän tuosta tuota logoa vähän ottaa vähän mallia. Ja ihan valkoisella yritän tuohon pursottaa. No joo, tuli vähän isompi, mutta pitäähän se nyt näkyä, että hyvänen aika. Meillä on täällä Chanelikin paikalla. Mä halusin tähän huulipunaan sellaista metallista hohtoa tähän kohtaan, niin mä täytän nämä osat nyt sitten tällä ihan sinisellä. Ja mä koitan tähän huulipunaan nyt ekaa kertaa tätä geelimäistä. Tää olisi mun mielestä hauskan näköinen huulipuna, jos se vaan pysyy tuossa. Katsotaan kuinka hyvin se jähmettyy. No niin, melkoinen sotku tuli, mutta saatiin valmiiksi. Ja mä otan näistä vielä lähikuvia, että näette paremmin. Ja
Jätän linkit vielä edelliseen ja seuraavan videon tuohon alle. Muistakaa katsoa. Ja mulla on tulossa vielä yksi luukku tässä Kaunistupen joulukalenterissa, niin nähdään siellä sitten. Heippa!